Eli tervetuloa, ollaan Ähtärissä, Mevia Finland Oy:llä. Vaahtomuovi on meidän tämmönen artikkeli, mistä me täällä tehdään kaikkia. Kautta aikojen täällä on ollut meillä ulkolaisia työntekijöitä. Meillä on aika lailla puolet ja puolet sekä venäjänkielisiä, tai siis venäläisiä ja sitten ukrainalaisia. Ollaan pyritty siihen, että pidetään niin kuin kotiasiat kotiasioina, uskonnolliset, poliittiset, ne on niin kuin kaikilla siellä kotona. Meitä on motivoinut täällä työpaikkojen luominen noille ulkomaalaisille se, että kun työvoimaa nyt on hankala saada, me pystytään esimerkiksi antaa aika kivasti pariskunnille työtä. Eli ollaan voitu antaa sekä isännälle että emännälle töitä, että mun mielestä se on niinku tosi hauska. Alavuudella on ollut aika hyvä toi organisaattori, että täällähän on päässyt niinku, ukrainalaiset ja venäläiset aika hyvin niinku sisään tähän hommaan, että heitä on autettu. Jos puhutaan kotouttamisesta tai miksikä sitä sanaa nyt sanotaan, niin mun mielestä täällä on aika hyvät edellytykset ollut myös sille. Kun tää ei ole nyt ihan hirveätä rakettitiedettä tää meidän työ. Tähän on ollut helppo sujahtaa hommiin. Et jos tulee yksi työntekijä, niin se ensin tekee tätä, sitten se rupeaa tekemään seuraavaa. Ja sitten kun ne on niinku, tässä vaan kattelee, että mitä se täällä niinku tehdään, niin ne vaan niinku rupeaa soljumaan ja kaikki rupeaa vähän, ei nyt kaikkien hommia, mutta sillä lailla, että osataan seuraavaa. Heistä on tosi moni opiskelee suomen kieltä. Ja koska mä nyt en itse henkilökohtaisesti puhu venäjää, niin mä pyrin puhumaan heille, kyllä mä englantiakin puhun, mutta puhun heille suomen kieltä. Mä niinku tykkään sitä siitä, että kun huomaan, että hei, nyt se lähtee sitten niinku vastailemaankin suomeksi. Mun mielestä on niinku tosi kivaa, että täällä esimerkiksi kun jollakin on syntymäpäivät, niin tapana on sitten, että tuodaan tonne kahvitunnille sitten jotain niinku herkkuja, että sitten koko jengi siellä niinku syö, kahvittelee. Ja sitten toinen hauska, että jos joku käy jossain ulkomailla, niin hän aina tuo sen jonkun NS-tuliaisen. Ja taas on kaikilla sitten jotain herkuttelua. Se on ehkä semmoinen, minkä mä huomaan eniten, että on sitä yhteisöllisyyttä. Ja sitten me pidetään täällä joskus työntekijöille pizzaperjantaita. Et kun me täällä työskennellään, niin meillä on niin paljon yksittäisiä paikkoja, niin tavallaan siinä työpäivän aikana ei olla niin kaikki yhdessä. Mutta toi kahvihuone sitten just. Yhteishenki on niinku hyvänä pysynyt. Mun mielestä täällä on niinku kyllä tosi hyvin heidät otettu ikään kuin vastaan. Ja sitten kun tulee se työpaikka, niin sitten ne on ne työasiat siellä. Että suomen kielen kurssit ja kaikki täällä on, että niitäkin kyllä he saa käydä, ketkä haluaa, niin on niin hyvin järjestetty. Että. No jos nyt ajatellaan, että kun tulee tommonen ulkomaalainen työyhteisöön, niin totta kai aina toivoo, että löytyy se henkilön kanssa hyvät kemiat, ja sitten se työ lähtee luistamaan. Toki on nyt niin paljon kuitenkin jo nähnyt työntekijöitä, niin osaa niin kuin jo arvioida, että antaa sitä aikaa sille henkilölle. Semmoiset selkeät, yksinkertaiset talon tavat kun on, niin mä uskon, että se edesauttaa kaikista helpoiten sitten tavallaan soljahtamaankin siihen porukkaan. Ihminen otetaan ihmisenä. Sen kanssa puhutaan eri kieltä. Kaikki on yksilöitä, tietenkin erilaisia, mutta he on ihmisiä. On he sitten kotoisin mistä tahansa. Kyllä mä niin kuin näen itse sen henkilökohtaisesti. Musta on hauskaa, että heillä on tosi kova halu työllistyä. Se on niin kuin semmoinen, mun mielestä semmoinen kiva asia, minkä heistä näkee. Samoin kuin se kielikin sitten, että kyllä on halua kuitenkin opiskella. Niin sit ollaan täällä niin kuin Suomessa suomalaisena, vaikka ei nyt ollakaan suomalaisia. Mutta tavallaan ne, niin kuin ne perusperiaatteet on kuitenkin samanlaiset kuin mitä on, että jos tulee suomalainen töihin hakemaan töitä, niin samalla lailla heilläkin, mutta he vaan puhuu eri kieltä.